Sorry, bro. Vabbè. Oh,
Dai, è buono. Qual è? Oh my god! Thank you.
there. I'm a five here. Nej, jag fäller så vi hade aser från det där gamla sniperet. Sniperet om pelis kör det där. Det är det. Man kan bara det. Det är jag. Jag ska ha komma på att om det är pelis eller det är sniper jag inte kan få det. Jag måste ha en lastare där.
Varmaan on ehkä. Mitä laadit toi teitäreille? Ei taas enää. Heavy Sniper HP:lta, joka on sääntö. Hän pistää. Antaa sulle niistä. Tää Artemis, joka on täällä, niin antaa sulle myös sitä. Kuka kuukaa yhteen, niin kuu on niinku... Edu on 300. Edu on 300 yli 300. Tekis toiveisiin puhelissa, kun ne... Äijä! Tänne lähen! Miksi niin moni tekis toiveisiin? Mä vedin sen voiton. No joo. Miksi niin moni vetis toiveisiin? Niin kuin what the hell? Mikä mä lähdään tähän? Mä lähdään tänne äänestäjille. Saa hanskeemme nimi, jota mä en tarvi. Mä tänne otan tänne epic jutun sitten. Kun mä otan tän epic jutun, mä avaan tän chestin, koska sitten välillä tulee tän chestin. Sitten mä otan tän shotgun, jos tulee tähän. Sitten mä otan nää minitekaa ja sitten ton bigpotin, koska mä aina bigpotin, koska mä voin vaan tuurikkaan itse. Sitten mä vedän nämä ja sitten mä saan bullit HP. Sitten mä voin... Sitten mä voin 14 ammoa, koska mä oon niin huono. Ei jäinu snaippi. Isä et... Yks HP. Se on ihan yks HP. Tässä tulee slipaa pakettaa. Mä sanoin teille, että tässä tulee.
Oh, ich baue hier Schnitte. Tak už máme tady a hejte, na jak na mene se hlavně, na mene se hlavně, na mene se hlavně, na mene se hlavně. To je ojka, mám. Mám, budu to hlavně. Já bych rád chtěl tady to. Tady fuky do kruhy, to je ta mapa. Co má dva světy, kudy ne. Zero boy rankeri niku. Da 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 Thank you.
최고 리뷰하라 해야 되는 건 아닌데. Detta om det videoet jag gjort fattar miljöer och tyckte. What the fuck? Ej. Ska vi se. All rounder. Jag ska spela hela sin kolo. Jag ska ta all rounder. What the fuck? I could tell you skibidi. Mitä vittua? Oh my god! What do I say, blueberry, bitch? Satan, idiotti, tää vittuun peli. Mulla oli se blueberry, bitch. Tää peli on vammainen. Mä reportaan tän vittuun pelin. God, niinku... Tää oli täynnä botteja, sit... Seuraavaksi näille tulee jotain ihan proita. Oh, I didn't ever learn that what sand is for. Okay.
Ei ookaan, ei ookaan, ei ookaan. Se olisi voinut mennä mausbädeistä, mut... Kyllä se miäis. Oh my god, täytyykö sun pitää ajaa autolla täällä? Autolla mä täällä. Mitä sä hävit ton? Miten sä hävit ton? Oikeesti mä oon huonon pelaaja. Tämä on ikinä. Mitä hävit ton? Äijä, se oli sun ainoa. Mä hävisit. Mulla ei ollut asettaa, se ei tee enää. Mä sanon, zero pointi. No niin. Ei mulla ole sitä oikeeta flossia, en mä mitään ole. Mä en olla ok. Äijä toi, mä sanon teille. Mä oon kuollut. That's oh my god, that I am Mä sieltä tulee kohta. Oh my god. Oliko äijä? Oh my god! Mä en missaa. 300 hedua. Kannattaa rikkoa tää. Oh my god, tää oli joopeta. Se ei tiedä varmaan näistä nipuista. Ouch, thanks.
哎，有保护机制，我操！再丢一把。Oh my god！ 哎呀，oikeesti tottanut mun snipuun. Kai sä tajuut, että se hittaa kolme... God. Tajuutko sä, että se hittaa nyt 300 heduun? Enemmän kuin sun muut. Se snipu joka pelissä, niin mä voin tätä peliä. Mä haastan ländää sen katolle. Menin se kotiin ja katsoin kotiin. Mä näin jo sen. 253 vuotta. Nyt sä vihdoin saada se 33. Ei tosi. 33 viikkoa. En mä vieläkään. Hetkään mä en oo 33 vielä. Mä oon kerää Zeroboissa. Ehkä kerää jauhuu. On reaalin top 32. Yritän kerää saada eniten Zeroboissa. Zeroboissa on helpompi, kun tulee kiinni. Miten normaalisti normaali buildissa mä sain platinumissa 2 tappoa ja gold kakkosissa mä sain vaan 3. Niin tää me ei ländäri ketään, niin nyt otan ne jutut. Mikä katsoo mun Fortnite-tracker myös? Se on Joustarkin. Me vai vaikka sun kännykään Fortnite-trackeri ja kerrotaan vaan sinne jouskari. Mä kaikki mun voitot ja kaikki mun kuolemat ja kaikki mun tapot ja... Ja ei kuoleme, mutta niinku mun koodi ja... Mun koodi on aika hyvä kyllä. Tai se kuodeissa ainakin. Se on siellä ihan alhaalla. Tule 7:33. Jos siinä on niinku aina tässä on tää sniper scope ihan oikeesti. Se on sama mikä nimi sillä on, se on vaan niinku scope. Vaikka no niin. Vaan niinku scope. Siinä on pakko olla aina vaan niinku. Älä sano, että niitä on ihan parempaa. Oh my god, mitä pitäis tehdä? Nyt on 17 sekkaa, kun mä ländään. Oh my god. Se oli jo jätävä. Mistä se on random? Miksi se on reboot väni vaan tosta? Tai what the hell? Se jäi. Toi!
pelikirja. Oh! My god! Mitä mä hittasin? Mitä mä hittasin? Mistä ei enää näy sitä? Älä oikeesti tuu! Mulla ei oo haulikkoa. Kyllä siitä saa jotain ilman haulikkoa. Katsokaa, katsokaa. Näin saat easysti ei HP:llä. Eikä läpä tähän. Mä kolme tästä näille. Bum, sait... Oh my god, se on tää. Se on tää. Mikä onka? Ei, me! Potkootti, anna, anna, Kiitti botti! Aloitetaan tämän tulee generaaliin. Jaa! Oh my god! Älä nyt autoile mun edes! Oh my god! Let's go, easy! Oh my god! Tämä on liian yhdessä. Mut sais voi oikeesti häviä sua tässä. Sitä luulit, mistä luulit. Kastiin puskooppi vaan. Tää Iron Warrior, elikkä... Ja me ei pitäis olla tähtiä. Remote Explosives! Tää legi on ihan paras. Mä en olis halunnut jättää sitä eeppistä, kun se on kun toinen saa se, mutta ei. Tuli paras pelaaja tässä loppuista. Mä olen paras pelaaja tässä loppuista, koska mä oon... Kuolen sen takia, kun ne on niin hyviä pelaa... Tässä pelissä, koska mä sanoin, että tässä pelissä, kun mä saan sen, niin tässä pelissä, kun mä saan... Old Common. Te näette nyt. Kato ku... Mä hittää 18, oi. Mä pitäis mä hittää vaan 18. Kaukaa.
noin lähellä. Robotti, robotti, sun tampu. Tää on, mulla on se aivo. Äijä niinku heti kuskeutuu. Niinku ei se tappuano! Äijä! Oh my god, se on niin huono! Äijä, missä on auto? Äijä, missä on tuon läskiauto? Paska! Mitä vittu kiinnostaa? Anna uusi pöytä, saatana vammanen. Anna uusi pöytä! Anna uusi pöytä! Täällä tää pöytäkin menee. Tuu vammanen tää neekeri. PAMMANA! Äijä missä on noobi? Missä tää noobi? Turpa kiin vammanen! Vittu tää travisko teijäs on hyvä, niinku kato sen perhettä. Ai se paskaa koite on. Äijä Porajonne. Mä olisin tappanut tää, jos ei olisi ollut Porajonne. Revin mun kynsen irti. Äiti. Mä revin mun kynsen irti. Mä revin tän, mikä on paskana. Tää on joku neger, ketkä tää on neger, tää on vammanen, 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 tää on vammanen. Tääkin on vammanen Porajonne! Tääkin on joku ihan vitun keitys vammanen negeri! Mitä paska tää on? Mä oon parempi te! Kyllä kaikki nyt toi emote on! Luuleks sä, et sä oot joku auke? Chapter 4, season 4, saatana! Äijä, se ei... Äijä, chapter 4, season 4! Sä aloitin, että et oot vittu auke! Ja älä vittu flexailla, vittu bambaseen! Saatana bambaseen! Jees, ei ole oikeesti sitä lämmintää. Tuu hommaa.